No semmoinen fiilis on tullut, että ensinnäkin siellä on aika paljon tasoeroja joukkueiden välillä. Joukkueiden sisälläkin on aika paljon tasoeroja, että on niin kuin todella hyviä pelaajia, näkee, että on pelannut ehkä joku Mestistä ja joku ehkä piipata on liigassakin tai ANSM liigaa. Ja sitten on semmoisia pelaajia, jotka on vähän alemmista sarjoista, mutta kovin taistelee ja yrittää ja kuitenkin ehkä se taitotaso on vähän huonompi. Mutta että vähän semmoista tsekalaista seurakuntaa, mutta kova tekemisen meininki siellä on ja kaikki on tosissaan. Että vähän pelataan 3-3 isolla ja sitten pilkut siihen ja 5-5 sen jälkeen vähän pienpelejä, lasketaan maalit ja sitten onko sama panos kuin torstain? Joo.